No niin, sitten oikein hyvää torstai-iltaa. Vielä on torstai vähän aika, niin tehdäänpäs tälleen torstaina tämmönen kirpputorikassin analysointi. Mietin, että mitäköhän tuohonkin sanoisi, että mikähän se mahtaisi oikeasti olla, mutta se on nyt tämmönen kirpputorikassi. Eli tuli käytyä kirpputorilla. Tosin ei tänään, mutta kuitenkin, kun tässä on ollut vähän muuta tekemistä, niin ei ole kerinyt päivittää. Katsotaan, mitä täällä muun muassa oli. Eli mä löysin tämmöstä, mitä ei tarkenna sitten tähän tietenkään missään tapauksessa. Coachin lankaa. Mä kuvittelisin, että tää olisi ehkä broderauslanka, kun tämä näyttää vähän semmoiselta, tämä kiiltää sen verran, että se voisi vaikka sellaista olla. Eli siinä on kilometrilanka, ja tämä on englantilaista. Eli kokeillaan, saako sillä tehtyä mitään jänskää sitten. Oletan, että se tosiaan kuuluu kirjontaan, konekirjontaan siis. Ei ole kyllä semmoista konetta, mutta ei se mitään. Sitten tuli tämmösiä, katos vaan, se on ikään kuin unohtanut poistaa näistä nämä laput. Hittolainen, se ei olekaan ihan hyvä juttu välttämättä. Mut joo, joka tapauksessa tämmöstä satiininauhaa. Sen olisi pitänyt kyllä leikata näistä nämä laput pois, koska näissä on nyt kaikissa ne. Onkohan se edes ottanut hintaa sitten? Eihän se tiedä, kelle se tilittää sen hinnan siinä tapauksessa. No kuitenkin, en mä valita, jos se hinta on muistanut, mutta mulle tässä sitä kuittia, niin mä en pysty tarkistamaan. Tiedä paljonko näissä sitten mahtaa tätä olla. En tiedä paljonko tässä on metrejä, mutta on siinä nyt jonkun verran kuitenkin satiininauhaa. Sitten tuli kaikennäköistä muuta sälää, mikä nyt jätetään tästä kuvasta pois sattuneesta syystä. Otetaan ne tuonne sivuun. Ne odottaa myöhempää käyttötarkoitusta. Mutta mä löysin ihan hiton hienot kengät itelle. Kattokas nyt. Aivan loistavat, koska mä oon tämmönen kenkäfriikki. Niin aivan hemmetin hienot kengät. Joku voisi sanoa, että mitähän sä noillekin kuvittelet tekeväs, mutta mä ajattelin ihan kävellä näillä, kun näillä ei ole kauheasti kävelty mihinkään päin, nämä on lähes tulkoon uudet. On niitä vähän käytetty, mutta hyvin hyvin vähän. Siis varmaan ei ole pysynyt jollakulla jalassa, niin sen takia se ei ole pystynyt niillä kävelemään. Nämä on ilmeisesti koko 39, mutta mulla on 38 jalka, niin ne pysyy ihan hyvin, mä kokeilin niitä. Kun näissä on näin kapeat nämä kärjet, niin ei se haittaa, vaikka ne on 39. Mutta joka tapauksessa niin näissä lukee tälleesti. En tiedä missä ne on tehty, mutta niissä lukee handmade shoes. Eli joskus nämä olisi sitten mukaan käsin tehdyt, niin aina parempi. Voihan ne ollakin vaikka. Ihan niin kuin haisis, että ne voisi vaikka ollakin jopa periaatteessakin osittain nahkaa, mutta en tiedä. Mutta eipä maksanut oikeasti paljon, kun maksoi 2 €. Että oli ne sitten oikeita nahkaa tai ei, mutta jos tuossa kerran lukee tolleen, niin pitäisikö sitten uskoa tai ei uskoa, mutta kuitenkin, koska ne on ihan hyvät kävellä, niin vaikka ne tältä näyttääkin, niin ei se 2 € tämmöisistä kauheasti kyllä ole. Sitten meillä oli tämmönen levy. Lionel Richin levy. Eli täältä löytyy nyt tää Hello sitten täältä levyltä. Tää on tämmönen näin. Tämmönen älppäri. Ja tää on vuodelta 83. Ja mun mielestä tää ei ollut kauhean kallis, kun tää oli vaan 2 € kanssa, että en mä nyt sanoisi, että tää on millä hinnalla pilattu ihan oikeesti.
Can't slow down. Ja sitten mä löysin tämmösen toisen levyn. Tää saattaa kiinnostaa muitakin. Elikkä Mandyn levyn. Mandy Smith. Ja täältä löytyy tämä kuuluisa kappale. Täältä näin. Positive Reaction löytyy tästäkin levystä. Ja tämä levy ei maksanut kuin euro 50 senttiä, että sikäli. Siitä voi sitten repiä huumoria. Ei ollut minusta kauhean kallis. Tässä sanotaan, itse asiassa tässäkö ei lue milloin tämä on tehty. Niin lukeepa se tuolla. 8788 tehty. Juu, niin tämmösen löysin. Ei mulla tämmöstäkään ole missään ollut. Ja jos tosiaan maksaa euro 50, niin se on sen verran vähän, että ehkä mä siinä vaiheessa sen poimin talteen sieltä kuitenkin. Sama kuin tuon 2 euronkin levy, että kun toi on kuitenkin toi, tässä on varmaan kaikki ihan ok, mutta varsinkin toi Hello. Ja taas meni ääni, kun ei ole puhuttu tarpeeksi paljon tänään, niin semmoset. Kannattaa käydä kirpparilla välillä. Mutta tosiaan toi oli nyt kyllä ihan oikeasti yllätys, että näistä on jäänyt laput tänne kaikista. Kaikista 3, koska kuitenkin ne kuuluisi raksia pois, että ne pystyy tilittämään ne. Olen kerran aikaisemmin käynyt yhdessä Fazer-rasiassa, se oli semmoinen iso sininen rasia, niin siinä oli kans käynyt semmoinen juttu, että se oli jäänyt se lappu kiinni siihen, ja mä luulen, että silloinkaan se ei ollut siitä lyönyt edes hintaa, että sikäli. Mut kaikkea sitä sattuu. Ei kai se aina kerkeä kaikkea huomaamaan epähuomiossa. Mutta sitä, mitä mä sieltä menin etsimään oikeasti, niin sitä siellä kyllä ei silti taas ollut. Että silloin harvoin, kun etit jotain tiettyä asiaa kuumeisesti ja hikihatussa, niin sitä ei takuulla sieltä löydy. Mutta ei voi mitään. Mutta nämä on ihan ihanat kyllä nämä kengät. Tulee hankittua tämmöisiä erilaisia kenkiä, vaikka niillä ei oikeasti mitään ikinä teekään. Mutta on näissä nyt pikkusen korkoa, niin nämä pakottaa edes pikkasenkin silleen kävelee ryhdikkäästi, että kun ei ole ihan litteet, niin ja kun en mä millään kauhean valtavilla pystyisi kävelemään, kun mä en saa millään korkokengillä kävellä ollenkaan, vaikka mulla niitä tuolla jemmas kyllä on, mutta ne on vaan jemmassa siellä. Mutta tämmöisillä ehkä jo jotenkin pystyy kuitenkin. Mut semmoista. Nyt mun täytyy mennä tekemään päättötyötä kirjoittamaan uudestaan tai opinnäytetyötä, mikä hävisi tuolta koneelta ihan täydellisesti, niin pitäisi kirjoittaa se uudestaan puhtaaksi. Onneksi on sentään se paperiversio olemassa, niin se saattaa jollakin lailla onnistuakin, mutta en mä sitä kyllä mielellään tee. Kun sitten siinä on taas kauhean kuvien liittäminen, se on muut systeemit ja käsittelyt. Mutta, pakkohan se on tehdä, että ei sille oikeastaan mitään voi. Mut joo, saatiin pikkasen kokoelmaa lisämittaa, koska onhan meillä tuossa noita LP-levyjä ja CD-täkin jo jonkin verran. On niitä muuallakin vielä, mutta LP-levyjä ja sinkkuja on tuossa, niin saatiin lisää taas 2 kappaletta siihen kokoelmaan ja chilleen. Pikkuhiljaa kertyy, ja kun ne pysyy tuossa 2 eurossa ja sitten kuitenkin toimii, niin ei ole paha. Aina silloin tälle voi sortua sitten hankintoihin. Saa töitä tolle laitteelle tuolla. Täytyisi joskus jossain vaiheessa tosiaan niin ehkä kopioida niistä tonne tietokoneelle, niin pystyisi sitten kuuntelemaan, koska ei viiti soittaa hirveästi LP:itä, kun ne kuitenkin siinä aina vähän kärsii. Vaikka kuinka käsittelisi hellävaraisesti, niin siltikin se on aina oma probleemansa sitten kyllä. Mut joo, nyt täytyy pistää hommiin vähän liikettä, että asiat etenevät ja silleen.
mutta tällä kertaa.